Yes, se on vihdoinkin ohi, tai ei ihan vielä, mutta melkein nimittäin. Friday the 13th maratoni. Voi pojat ja tytöt, kyllä nyt oli, se oli melkoinen rutistus, mutta mä oon todella ylpeä itsestäni, että mä sain tän tehtyä ja todellakin joka päivä kattelin yhden filmin ja kaikki kommentaariraiterit ja kaikki ekstrat ja sit vielä kattelin From Crystal Lake to Manhattan -dokumenttia, että jotta sain kaikki mahdolliset tiedon jyväset imeskeltyä sieltä ja syljettyä takaisin tähän niin kuin teidän iloksenne päin kameraa sitten, joo. Eli mistä mä puhun, eli siis tää maratoni loppuu tänään, yksi leffa vielä, ja huomenna sitten livessä, niin keskustellaan vähän enemmän myös tästä From Crystal Lake to Manhattan, siis tää Crystal Lake Memories-dokkaria, mitä mä oon kattelut. Sitten katsotaan, mitä on extra-levyllä tuossa huomenna, ja sitten mitä tässä bookletissa lukee, ja vähän kaikkea muutakin, pelejä ja semmoista. On ollut kyllä mielenkiintoinen kokemus tämä tämmönen niin kuin Friday the 13th maratoni, ja oon ollut tosi iloinen siitä, että myös te katsojat olette tykännyt sen. Nämä on yllättävän paljon saanut katsojia kyllä. Ja aivan varmasti, jos kaikki nämä videot saa vaikka yli 1000 katsojaa vielä tässäkin kuussa, niin ihan varmasti jotain toista maratonia sitten voi valmistella. Vuonna 2009, helmikuun 13. päivänä, Yhdysvaltain elokuva teattereihin iskeytyi tämmönen remake-elokuva. Tai no oikeastaan, ei tää oikeastaan remake-elokuva Friday the 13th-elokuvasta, vaan tää on oikeastaan niinku reboot tai semmonen reimagining-elokuva sitten. Tän elokuvan ohjas semmonen tyyppi kuin Markus Nispel, joka oli aikaisemmin ohjannut sitten ton Texas Chainsaw Massacrein ton remakein. Oliko se 2003 vuodelta? Ja sitten se on myös ohjannut ton Conan the Barbarian remakein. Voi Jeesus, vittu mä vihaan sitä leffaa. Vittu se on paska, Vittu, jos mä joskus vielä näen sen leffan, niin mä tapan sen leffan. Vittu se mä vedän nyrkin sitä niin läpi. Satana. Joo. Tän elokuva... Alkaa Jasoni kyllä niinku tekee jo psyykelle tehtävänsä. Tää on ihan niinku tiedätkö niinku jo ihan hämärän rajamailla. Mutta joo, sitten ihan asiaa. Tän elokuvan tuotti semmonen firma kuin Platinum Dunes, ja sen levitti Paramount, ja oliko se sitten Warner Bros, joka levitti sen sitten Euroopassa, vai oliko se just toisinpäin. Niin tää Platinum Dunes myös vastasi tästä Texas Chainsaw Massacrein remakeista, ja ne on tehnyt muutakin remakeja siis 80-luvun franchisesta, kuten muun muassa ton The Hitcher remake, mikä muuten on vitun paska, ja sitten se Texas Chainsaw Massacre, mikä mä just sanoin. Mä en ihan muista, oliko se hyvä vai huono. Muistaakseni mä näin sen elokuvissa ja mä tykkäsin, mutta mä en ole nähnyt sitä sen jälkeen. Mutta, ja sitten vielä Nightmare on Elm Street remake, mikä on mun mielestä ihan vitun huono, siis ihan sikapaska, joo. Mutta entäs sitten tämä elokuva? No tämä elokuva kertoo sitten siitä, kun joukko nuoria on mennyt nussimaan ja hakemaan pilveä mettää, ja sitten Jason fucking Voorhees, joka sattuu asumaan siinä pilvipellon vieressä, sitten tappaa nämä. 23 minuuttia kestää tämä alkukohtaus. Sä luulet, että okei, tämä on just leffaa. Mutta sitten tulee alkutekstit. Mä en tiedä mitään toista filmiä, missä kestäisi näin kauan, että tulee alkutekstiblanssi. Katsoin aikaa, ja siinä luki 23 minuuttia. No, okei, sitten tulee uudet teinit, jotka on lähtemässä sitten reissuun samoille huudeille. Hei, ikinä eivät opi. Siellä on tämmönen rich douchebag, ja sitten siellä on sen kaverit, mikä on pilviveikkoja, ja totta kai, kuinkas muutenkaan. Ja sitten siellä on, mä en edes muista mitä siellä on, koska nämä kaikki hahmot on todella geneerisiä ja siis niinku täysin unohdettavia. Mutta sen mä muistan, että tää yksi äijä tulee sitten sinne kyseleen niinku hänen siskostaan. Eli tää on toinen, siis tarinan sankari, joka etsii siskoaan, ja se oli siinä porukassa, mikä alkutekstijaksossa tapetaan sitten. Ja etsii siskoa ja tulee sitten tänne talolle kyselemään, että ootteko sä nähnyt sitä, ja sitten se on heti se
tää douchebag-johtaja siellä on siinä jengin johtaja, että hei me vittuun sitä satana mulkku, tää on mun kämppä tällä. Täytyy muuten sanoa tässä kohtaa, että tää henkilö, joka näyttelee tätä, on niinku hämmästyttävän samanlainen, samannäköinen kuin Tom Cruise. Ja sen niinku maneerit on ihan niinku Tom Cruise-maisia. Mä monta kertaa katsoin, että vittu, toivoisin, jos tossa olisi, jos toi olisi vaikka joku Sam Cruise, Tom Cruisein poika, niin mä uskoisin sen kyllä. Että niinku joo, on kyllä isänsä tullut, joo. No, sitten totta kai Jason fucking Voorhees, se on siellä mestolla. Mikään tässä tarinassa ei oikein selitä siitä, että miksi Jason alkaa nyt tappaa, niin kuin, miksi just nyt? Vai onko se tappanut koko tämän ajan vai nytkö se vasta alkoi, koska ei ainakaan, niin kuin, siis ilmeisesti nämä poliisivoimat ei ainakaan kauheasti tunnu reagoivan siihen. Mulla on oikeesti, mä oon tehnyt näitä Friday the 13th arvosteluja. Mulla on tällä, mä teen Google Keepiin niinku muistiinpanoja. Mä näen niitä sivusilmällä, jos ihmettelen, missä mä vilkuilen tänne niinku aina välillä. Mä luen tästä. Mutta siis mulla oikeesti ei joku ihan muutama muistiinpano tästä, koska siis tää on jotenkin niin mitään sanomaton elokuva. Siis ei tää varsinaisesti huono elokuva siinä mielessä ole. Siis tässä on ihan taidokkaasti tehtyjä jännityskohtauksia, ihan hyviä gore-kohtauksia tällä, mutta mikä, siis tästä vaan puuttuu se joku. Tästä vaan puuttuu jotain, niin kuin, mikä tekee niin kuin 80-luvun Jason elokuvista niin kuin semmosia niin kuin katsomisen arvoisia. Lieneekö se sitten semmonen nostalgian puute, ainakin omalla kohdalla, se voi olla, vai lieneekö se sitten, nää kaikki jotenkin niin kliinisen olosta, tiedätkö, että siis niin kuin nää hahmot on niin kliinisen olosia, sitten tää niin kuin tää, no, tää on jotenkin niin kuin siis sillain niin, niin tasapaksu, siis sillain, siis, se on vaikee niin kuin, tiedätkö, löytää mitään niinku semmoista jujua ja pointtia niinku, miksi tykätä tai miksi vihata tätä niinku, siis se on tosi keskinkertainen. Mutta se täytyy kyllä sanoa, että tässä elokuvassa on kyllä varmasti niinku, ehkä eniten koko sarjasta niinku tissejä kyllä, joo, ja panemista kyllä. Ja joo, silikoonitisset kyllä vilkkuu aika paljon. Ja sitten tässä on yksi kohtaus, missä tämä Tom Cruise lookalike panee muijaansa siellä vakuuhuoneessa. Se on varmasti sarjan pisin kyllä niinku panokohtaisa. Ei ihmekään, jos sitä on leikattu R-ratingia varten. Mutta joo, siis elokuvana tämä ei ole todellakaan mitenkään erikoinen. Markus Nispel ei ole mitenkään niin kuin kauhean persoonallinen ohjaaja. Mutta siis samaa sä voisit kyllä väittää niin kuin ihan mistä tahansa aikaisemman, melkein mistä tahansa aikaisemman Friday the 13th elokuvan ohjaajasta. Mutta ehkä tässä just on ollut siis semmoinen, tästä on niin kuin puuttunut niin kuin semmoinen niin kuin palo näiltä niin kuin tuottajilta, ohjaajalta ja... Mulla ei ole mitään niin kauhean nokkelaa tästä sanottavaa. Niin, sekin voi tietysti olla, kun tää on jo viimeinen niin kuin, tiedätkö, Friday the 13th maratonin jakso, että mäkin alan hyytyä siinä, mutta ihan oikeesti se niin kuin, ne, jotka on tän nähnyt, niin tuskin kukaan, joka on tykkää yleensä Friday the 13th elokuvista, tuskin kukaan pitää tätä kauhean niin kuin, mielenkiintoisena tai niin kuin semmosena niin kuin omaperäisenä remakeinä, ja harvemmin remakeit edes on, mutta tässä on hyvä esimerkki taas niin kuin remakeista, jota kukaan ei odottanut eikä halunnut, mutta saimme sen silti. Kun no tietysti sitten tää pitää mainita, mistä useimmat niin kuin sarjan fanit valittaa ihan sikana, niin kuin siis että Jason juoksee. No ei siinä mitään. Siis Jason juoksee kyllä osassa 2 ja 3, ihan varmasti juoksee. Juoksee se vielä osassa 4:kin. Mutta niin kuin Jason juoksee, ja sitten niin kuin Jasonilla on kämppä, okei, ei siinäkään mitään. Siis Jasonilla on kämppä, se joku ihan kämänen mökki, missä on jopa paskahuusi, niin osassa 2 keskellä metsää. Mutta sitten tässä on hyvin epä-Jason-maista käytöstä, että Jason ottaa vangin. Joo, se ottaa sen yhden muijan vangiksi. Ikinä ei oikein ole selvä, mitä se aikoo tehdä. Se, niin kuin mä luulen, että se varmaan haluaisi niin kuin kaverin tai jotain sillä lailla. Haluaisi vähän Pride of Jasoniksi sen muijan sinne. Ja sitten Jasoni, niin kuin, tässä selitetään se, että niin kuin, miksi Jason näyttää niin kuin teleporttautuvan paikasta toiseen, niin Jasonilla on tunneliverkosto siellä niin kuin sen mailla. Niin kuin sen, niin kuin. Joo. Ja sitten Jason myös virittelee ansoja. Että niinku ei näin. Se on hämmästyttävää, kuinka väärin nää niinku Paramountin ulkopuoliset niinku Friday the 13th tekijät saa tän jutun. Eli siis kun sä alat niinku perkaamaan tätä legendaa, sä alat niinku pureen sen, annat sille ominaisuuksia, tällä niinku inhimillistät sitä, niin ei näin, tämä ei toimi. Valitettavasti tämä ei toimi. Ei sun tarvitse selittää, miksi Jason teleporttautuu mihinkään.
ei sun tarvitse selittää, että niinku Jasonin motiivia, että niinku näytetään alussa, että kun se tota niin, sen äitin pää leikataan irti ja sitten Jason löytää viidakkoveitsen, niin ei sun tarvitse mitään näitä näyttää tämmöisiä. Vaan mun mielestä hyvä vertaus, mä en muista kuka sen sanoi, on se Sean F. Cunningham vai mikä sanoi siinä jossain aikaisemmassa ekstrassa, että niinku Jason niinku ehkä, se on niinku luonnonvoima, se on vähän niinku Jaws. Siis sä voit helposti ennakoida, mitä se tulee tekemään, mutta niinku esimerkiksi Jaws ei ole ikinä ollut avaruudessa, mikä olisi muuten aika vitun siisti leffa. Jaws ei ole ikinä niinku, tiedätkö, niinku ollut mikään hidden tyylinen olio. Mikä menee toista. Ja Jaws ei muuten ole ikinä kyllä käynyt Manhattanillakaan, mikä sekin olisi kyllä siisti leffa. Mutta niin kuin pointti on se, että niin kuin Jason on peto. Ja siis niin kuin se, että niin kuin, jos sä haluat tuoda uutta niin kuin tarinaa, niin mieti vähän niin kuin sitä Anglea ehkä enemmänkin. Ja mieti vähän sitä niin kuin muiden hahmojen kautta. Älä ota Jasonia pois omasta ympäristöstä. Ja äläkä varsinkaan tee siellä tämmöistä hidden tyylistä olioa, koska niin kuin, se on nähty ja se ei toimi. Joo. Joo, mä annan tälle elokuvalle, niin kylläkään mä tälle 3 tähteä annan kuitenkin. Siis tää voisi ihan helposti olla, tiedätkö, niin jos tän korvaisi tän Jasonin, niin korvaisi jollain muulla tota murhaajalla, niin kukaan ei huomaisi mitään eroa. Niin tää ei tunnu Friday the 13th -elokuvalta, vaikka tässä onkin jääkiekkomaskipäinen murhaaja. Et tässä on mitään vanhoja musiikkia, tuttuja musiikkeja, eikä mitään semmoista. Että niin kuin, tää voisi olla mikä tahansa tosiaan niin kuin geneerinen kauhuelokuva 2000-luvulta, kyllä, sen verran. Mutta niin kuin, 3 tähteä siksi, että siis tää on kuitenkin menevä elokuva. Niin kuin mä sanon, tässä on verisiä kohtauksia, tässä on paljon murhia ja ihan jännittäviä juttuja. Typeriä jumpscareja on niin kuin, okei, kyllä mä säikähdin pari kertaa, mutta vaan sen takia, kun ne äänet on niin saakelin kovalla. Mä rupesin oikein ärsyttää yhdessä kohtaa, että vittua, kun te pelottelette mua tällään, niin kuin, siis niin kuin koko talo tärähtää, kun mulla on supparit täysillä ja tossa niin kuin, joo. Mutta niin kuin, joo. Että niinku ihan se viihdyttää sen katselukertansa ajan, mutta niinku mä en oikein usko, että tästä niinku kukaan niinku saa mitään kikseä. Tai jos joku semmoinen, joka muistelee tätä, että oh, vittu, se oli kova leffa. Se oli pirun kova leffa. 3 tähteä, ihan hyvä, unohdettava filmi. Krapula-filmiksi varmaan ihan oivaa viihdettä kyllä. Sitten katsotaas, mitä meillä täällä sisällä on. Tässä on yksi levy. Ja siinä lukee tää Killer Cut, ja täytyy sanoa, että tää on ilmeisesti ihan sama Blu-ray, mikä on ollut aikaisemmassakin julkaisussa. Ja tässä sanotaan Both Original Theatrical Version and Extended Unrated Cut. No tää Killer Cut on mun ymmärtääkseni se, niinku se tota noin, niin Unrated Cut, mutta mä en millään vitullakaan löydä täältä, että missä täällä olisi Theatrical Cut. En sillä, että mä halusin katsoa sitä, mutta niinku, ei tässä ainakaan mun kappaleessa ollut. Eikä siellä niinku DVD Blu-ray-menussakaan näyttänyt olevan sellaista vaihtoehtoa, että niinku menen niinku, tiedätkö, niinku, hyppää sinne versioon. Niinku. En mä ainakaan löytänyt sellaista vaihtoehtoa, mutta niinku, en tiedä. Mutta parempi näin, että siis täällä on Killer Cut, Unrated Cut eikä Theatrical Cut. Ja siis niin kuin sanottu, niin kuin, tämä on ihan sama kuin se aikaisempi levy ilmeisesti, eli tässä on hyvin laihat ekstrat, tässä on pari featurettea efektien tekemisestä ja elokuvan tekemisestä, ei ole edes kommenttiraitaa, ja nämä on just nämä dokumentitkin on semmoista niin kuin puffimatskua, tiedätkö, millä on promotoitu tätä elokuvaa. Sitten meillä oli Last Scenes, eli poistettuja kohtauksia tässä, mutta Killer Cutissahan on Unrated Cut, joten ei mitään siinäkään mitään tota kotiokirjoitettavaa. Sitten oli The Rebirth of Jason Voorhees, niin tää oli kans niinku tämmönen, no, tekijät selittävät, mitä he miettivät sitten tän aikana. Mikään näistä eksotossa ei ole kauhean niinku semmonen, niinku, tiedätkö, niinku mukaansa tempaava, koska nää on tätä tämmöstä mainospuffia. Joten tää oli kans tämmönen vähän laiskaveto Shout Factorilta tähän boksiin, mutta niinku, kyllä mä luulen, että ne on varmaan ajatellut kanssa, että joo, ei ketään tää filmi ei kiinnosta. Kukaan ei varmaan tästä boksista tukeisi kattoon tätä levyä, joten ei jaksa panostaa siihen sitten. Niin ne on varmaan siellä miettinyt ja varmaan olivat ihan oikeassakin siinä asiassa. Joo, Sepia piti sanoa tästä, että teknisesti muuten tää elokuva, niin siis oikein hyvä tää vaikkakin liian lujat tota noin, niin
nämä jumpscareit, mutta siis True HD 5.1 ääni ja Dolby Digital 5.1 ääni löytyy tältä levyltä. Ja widescreen 2.40. Eli nyt meillä on kolme elokuvaa Friday the 13 saagassa. Friday the 13 part 3 ja sitten meillä on Freddy vs. Jason ja sitten meillä on tämä elokuva, jotka on tällään laaja videskopena kuvattu sitten. Se tuo vähän semmoista ehkä niinku enemmän spektaakkelin tuntua tämmöiseen kohtalaisen halpis elokuvaa sitten, ja kyllä mä oon fani, yleensä Scope-kuvauksen fani. Tää ansaitsi aika hyvin, siis tää oli, oliks tää nyt 19 miljoonan budjetilla tehty, ja sai lippuluukulla sitten 116 miljoonaa, että voidaan pitää, että niin kun ihan hyvä menestys, mutta tää oli kriitikko, siis fanien ja kriitikkojen tosi pahasti haukkuma. Että se varmaan ehkä johtuu siitä, että ne ei ole tehnyt niin kun jatko-osaa tuolla Platinum Dunesilla, koska, ja ihan hyvä, että pitäköön niin sitten, koska niin kun, mä veikkaan, että se seuraava voisi olla floppi, koska tästä jäi niin paskat maku suuhun sitten, niin kun, mutta niin kun, nythän olisi jo aika tehdä varmaan, kuten nykyään on tapana, niin tehdä jo uusi rebootti sitten tähän. Tähän se päättyy vähän pieneen semmoiseen vähän niin kuin tussahdukseen kyllä tämä hieno maratoni, mikä tässä nyt on yhdessä koettu. Mutta ei pääty ihan vielä, nimittäin huomenna muista tulla sitten live-lähetykseen. Mä taas mainostan sitä, mutta huomenna klo 19 reikä, niin pelataan Jason-pelejä ja puhutaan parhaista Jason-hahmoista ja parhaista Jason-hetkistä ja kaikkea tämmöistä muutakin spekulointia. Tuu kertoo mulle oma sun top-listas näistä filmeistä ja kenties muuta asioita, mitä sulla saattaa olla mainittavana tästä mainiosta miehestä, lätkämaskimiehestä, jos niin sanoisin. Joo. Pistä hei thumbs up, tykkää tästä ja jos tykkäsit ja tilaahan kanavaa ja liityhän kanavan tukijäseneksi sitten, jos olet kiinnostunut tämmöisestä puuhasta. Ja tsekkaa myös aikaisemmat Friday the 13th videot, koska mä oon ihan varma, että et ole kaikkia kerennyt vielä katsomaan. Mutta siellä ne on kaikki 11 aikaisempaa elokuvaa on katsottavissa tällä kanavalla, joten niin kun, go watch it now! Kiitoksia paljon, että jaksoit katsoa tänne ja kiitoksia, että olet mukana tässä maratonissa. Ja minä toivotan sinulle oikein hyvää päivän jatkoa tai hyvää yötä tai hyvää aamupäivää, mitä ikinä päivää onkaan. Moro! Yes! Vittu! Ai. Fuck you fucking Jason! You fucking Jason! I'm done.